Vesalan kautta uudestaan Lehterä. Maxim Korpimäki. Ja jälleen Kärpät pääsee oman alueen kynnykseltä pois. Gandus. Ja sitten on rangaistus tulossa. Jori Lehterä. Ja nyt kamppailu Ville Heikkalaa vastaan. Ja tuleeko tästä nyt sitten jo takomisia? Nyt on kova kasa maalin edustalla. Tosiaan Lehterä sekä Heikkala vääntävät. Linjatuomarit ja päätuomarit ovat välissä. Ja Heikkala Lehterä edelleenkin taistelu käy. 7-16 jäljellä. Ja nyt sitten saadaan rauha maahan takaisin. 7-16 jäljellä. Ja tästä tulee vielä rangaistukset. Lehterä ainakin jäähyaitioon ja Heikkala menee vaihtoaitioon. Joten IFK rangaistus, Joli Lehterä. Kulta kypärä jäähyaitioon. Uuden ottelun pisteputki katkesi eilen. Kärppiä vastaan liigan pistepörssin vitonen. 300 peliä taannoin täyteen sarjan parhaalle aloittajalle liigassa. Mistä kaikki lähti liikenteeseen? No se lähti tästä. Komarov käy Julius Hermosen kanssa välien selvittelyä. Komarov, Lehterä ovat muun muassa IFK:lta. Tuntuu, että Komarovilla on vähän se, no Heikkalakin lähtee lopulta jäähyaitioon. Ja sitten Heikkala vastaan Lehterä. Nuoruuden innolla painaa Heikkala taklauksen loppuun asti. 99 ikäluokkaa. Kausi jo meni pääosin liigassa. Nyt mennään sitten videotarkistukselle. Näyttää tuomari, koska alussahan nyt oli se tilanne, että ei Ville Heikkala ollut jäähyaitio menossa, mutta hänet sitten myöhemmin haetaan jäähyboksiin ja nyt mennään videolta tarkistelemaan. Eli liigaan otettiin uusi käytäntö tälle kaudelle, että mahdollisia isoja rangaistuksia voidaan jälkikäteen katsoa videolta. Ja Ville Mäntymä näyttää täällä, että mikä pitäisi oikeasti olla tuomio. Ville Heikkala on edelleenkin istunnolla. Tuosta jäljellä ottelun päätöserää. Kärpät 3-0 johdossa. Ja mahdollista ison rangaistukseen johtavaa tilannetta katsotaan videolta. Ja Mäntymä pumppaa oman joukkueeseen energiaa, kun aivan hetken kuluttua päästään liikenteeseen. Mutta täytyy sanoa, että Ville Heikkala on ollut todellinen, että nyt voidaan sanoa vähän herhiläinenkin kaukalossa. Tie taklauksia loppuun asti. On hämmentämässä muutamassa paikassa ja nytkin Lehterä vastaa IFK:n kultakypärän kasetti tässä kohtaa ei kestä tätä taistelua. Tämän tilanteen jälkeen tosiaan Lehterälle oli tullut rangaistus ja Heikkala sitten myöhemmin vasta haetaan jäähyaitioon. Sitten nyt saadaan tuomio tähän hommaan. Ainakaan suurempia seurauksia tästä ei ole luvassa. Molemmille siis väkivaltaisuus jäähyt.
tässä nähdään nyt vielä tuo... Jari Lehterän tilanne.